No niin, tässä on hunajamaatu ja mun kotona. Mä nyt tässä kestin, kun mä teen tätä ekaa ohjelmaa ja silleen. Niin sen takia, että nyt mä teen tämänlaisen videon ja jos joku laittaa viestiä, niin laittaa viestiä ja me tehdään joku päivä mun kaverin kanssa joku ohjelma ja laitetaan. Mulla on kaveri Anette. Mie en halua näyttää mun naamaa niin sen takia. Ja mie menen nyt tänne näin. Tänne meidän yläkertaan. Mulla on ällävika, kun mä en niin hyvin osaa sitä, niin mulla ei ole autoja. Mulla on yhden maitohampaita pikkasen, mut mitä siitä? Täällä mä pelaan juttuja ja katon muiden ohjelmia. Niin. Tää oli nyt tällainen ohjelma, tää on nyt mun eka, niin moro.